Noin. Hyvä. Nyt varmaan joku, emme ehkä ihan 20 minuuttia. Minuuttia on vähän lyhyempi aihe kuin viime viikolla, mutta PowerBayn kanssa jatketaan kuitenkin. Ja nyt sit se PowerBayn tämmönen restrajapinta, jonka avulla pystyy päivittämään niitä malleja, joita sinne on etukäteen rakentanut, eli suomeksi sanottuna etukäteen, kun on perustanut Power BI-mallin, jossa on joko muutamia tauluja tai yksikin taulu, niin Power BI tarjoaa restrajapinnan, jonka avulla sinne malliin saa luotua uusia rivejä, tai sen mallin taulun voi tyhjentää. Ja siihen niin kuin demonstroidakseni sitä, niin mulla on tämmöinen yksinkertainen projekti, jossa on tämmöinen VCF-rajapinta, ja tuolla rajapinnassa niin siellä on valmiiksi tehty datasetti siellä Power BI:ssä, ja taas ne tutulle turvallisella tavalla, niin klientti ID ja se salaustunnus tai applikaatio ID ja niin ne avaimet osana tätä projektia. Ja sitten kun me lisätään uusia rivejä sinne tauluun, niin mulla on siellä tommonen vote datasetti, niin mä siihen, tää on ihan tavallinen restikysely, niin tossa annan sille sen autentikaatioavaimen samalla lailla kuin viime viikolla, ja sen jälkeen postilla vedän siihen niin vote datasettiin sisään käytännössä jokaiselle kolumnille, mitä siinä taulussa on, niin uuden arvon. Ja sit mä oon tehnyt yksinkertaisen Power BI-sivun, jossa on jos tuo tuolta alas, jossa on yksi raportti, joka käytännössä käyttää datalähteenä. Täältä löytyy silloin se meidän VoteDS-datalähde. Eli se näkyy tavallisena tommosena datalähteenä, jossa on, jos lähdetään muokkaan raporttia, niin jossa on yksi taulu. Ja siinä taulussa on mä olen luonut semmoisen taulun, jossa on muutama kolumni. Ja nyt, miten tää käytännössä toimii, niin jos mä tämän Visual Studio-projektin käynnistän ja otan tuolta tämmöisen HTML:n, niin mulla on täällä HTML:ssä ihan ne sekalaisia kysymyksiä, ja siitä kun vastaa jotain, niin jos mä näytän, mitä toi selain tekee, niin selain postaa sen datan tonne HTTP-palvelimelle. HTTP-palvelimelle oli rekisteröity, tai tuohon Visual Studio-projektiin oli rekisteröity se applikaatio, eli se viime kerralta tuttu Azure-applikaatio, jolle on annettu oikeudet tuohon VoteDatasettiin minun Power BI-tilauksessa. Ja kun mä kirjaannun sinne sisään, mä en ole tallentanut mun omia tunnuksiani tuonne sovelluksen sisälle, niin sen takia se popauttaa sen tähän, mutta kun mä kirjaudun sinne, tai tuo projekti kirjautuu sisään, niin nyt se posti meni läpi. Ja mitä tavallaan tapahtui, niin selain lähetti sinne Visual Studio-projektille, ja Visual Studio-projekti kutsui tätä Adrow CSS, joka käytännössä teki sen HTTP-post-kyselyn Power BI:hin, ja täällä oli jossain se kirjautuminen, eli tossa kun se pyytää sitä autentikaatioavainta, niin nyt se joutuu kysyä sen multa popauttaamaan sen näytölle, koska mä en ollut sitä tähän projektiin tallentanut. Ja mitä tapahtuu verkossa, niin
jos me otetaan tosta se varsinainen raportti, niin mennään sinne raportille, niin aina kun mä painan tässä päivitä, niin se lukee sitä meidän datasettiä, joka meillä oli siellä niin kuin dynaamisesti tallennettuna, ja nyt sitten voitte osallistua demoon kohta, niin aina kun mä valitsin täältä jonkun kysymyksen vastaan, tää sanoo täällä OK, mennään katsoa tältä puolelta, niin silloin kun se sanoo OK, niin tavallaan sen lopputuloksen pitäisi muuttua. Mulla on sliceri tässä, että mä voin laittaa vaikka onko Powerbase järkeä. Nyt mulla on yksi vastaus. Teillä pitäisi toimia semmoinen osoite kuin, niin jos kirjoittaa selaimeen q4.fi, niin sen pitäisi päätyä tuolle samalle sivulle. Ja sen jälkeen, jos sen kirjoitat ja jotain naksuttelet, nyt kun mä päivitän tätä kysymystä 1, niin nyt tuli 2, 3, 4, 5. Eli sitä mukaan, kun te painatte sillä toisella puolella äänestystä, mä vaihan tuosta jollekin johonkin toiseen kysymykseen, kuunteletko ensi viikon esityksen, niin siellä on 4, kyllä. Niin tavallaan tuolla tavalla, tai Powerbase on tämmöinen mahdollisuus, jolla suoraan saa sitä raporttia ja raportin takana olevaa dataa päivitettyä ilman, että siinä on tietokantaa. Eli nyt siellä on teknisesti ottaen se analysis-servisen malli, tai Power Pivot-malli, tyyppinen malli pilvessä, ja nyt me tavallaan siihen luodaan uusia rivejä, aina kun niin te painatte sitä nappia. Ja nyt vastaavasti, jos mä sammutan tämän Visual Studio-projektin, niin käytännössä nyt ne teidän postaukset lakkas toimimasta, koska nyt siellä ei ole enää mitään, joka olisi kuuntelemassa. Ja vastaavasti, kun käynnistän projekti uudelleen, niin sen takia, että mulla ei ollut sitä autentikaatiota, niin nyt se kysyy heti, koska joku teistä paino siellä toisessa päässä, niin tavallaan nyt se kysyy mulla täällä tätä autentikaatiota, ja sitä mukaan, kun mä hyväksyn sen autentikaation, niin tässä saattaa olla juttu, että ei ole ihan testattu, että moni painaa, tuleeko täällä tässä ikuisesti, mutta noin. Niin nyt se alkoi taas toimii siellä päässä. Tuossa oikeastaan tuossa rajapinnassa, niin me voidaan siis lisätä rivejä, me voidaan muokata rivejä, mutta sitten rivien poistaminen, niin se on sen datasetin tyhjentäminen. Eli mulla on täällä yksi toinen kysely, joka ottaa... Mistä mä saan Solution Explorer auki tuosta, niin ne, jos se mukaan tähän, niin ne, mulla on täällä delete votes ja delete rows, mennään katsomaan mitä se näyttää, niin ne, toinen kysely, joka ottaa sen saman datasetin sieltä pilvestä, siitä sen VOTES-taulun, ja ne lähettää kyselyn, joka on tyyppiä delete, niin sen jälkeen kaikki lähtee sieltä pois. Mun mielestä tässä ei ole verelausetta, eli tavallaan tolla tavalla me saadaan tyhjättyä se taulu, ja nyt miten se tässä sitten toimii tässä mun demosovelluksessa, niin se toimii silleen, että taulu tyhjääntyy silloin, kun antaa kettiparametrina niin action on delete votes, niin silloin se kutsuu sitä kyseistä kutsua, ja jos mä menen tälle puolelle, nyt tää taulu on tyhjä. Eli tavallaan sillä hetkellä, kun ne sen kutsuu, niin se taulu menee tyhjäksi, ja tavallaan homma voi aloittaa alusta. Mutta jotkut tämmöiset niinku reaaliaika dashboardit, joiden tulee niinku sen sijaan, että ne hakee tietokannasta dataa, aggregoi tietokannasta, niin tällä tavalla tehtynä, niin sä pystyt suoraan välittämään arvoja
datasettiin ja datasetti visualisoidaan Power Base. Tämän saa päivittyä automaattisesti, jolloin se päivittyy sekunnin välein, mutta mulla ei ollut se päällä sen takia, että mä pystyn demossa näyttää paremmin, että miten kun painaa niin nappia, niin mitä siinä tapahtuu, mutta sen pystyy laittamaan niin, että tämä raportti päivittää itse itsensä sekunnin välein, jolloin tavallaan semmoinen reaaliaikanäkymä on mahdollinen. Hyvä. Tämän viikon setti oli siinä. Tuolta jo.